Ristus sentään, siellä ne valot palaa. Ja sitten valot sammuu, katsotaan kun saa parhaan lähdön, sieltä saa McLaren erittäin komea lähdön, Kasper lähtee komeasti haastamaan Janimea, ja kyllä jottasti pahasti osuu siellä seinään, se on Hirsi Persi, joka kyllä osuu todella rajusti seinään, ja siellä tapahtuu nyt isoja asioita, ja on kyllä moni mies on ollut tässä kolarissa osallisena, ja Janimea ei kyllä pysty haastamaan nyt tällä kunnilla, että on ollenkaan joutsua, ja virtuaalinen safety car lyödään tulille, mutta huhuh, mikä startti, ja siellä ottaa kyllä Hirsi Persi, siellä lähtee kokonaan tältä mieheltä siipi irti, ja tämä virtual safety car ei kyllä pelasta nyt Hirsiä ollenkaan, sille se tulee loppumaan takuu varmasti ennen kuin he pääsevät vielä takaisin tuolla maari suoralle. Ja Foppa on noussut kyllä kolmoseksi erittäin komealla suorituksella, mutta siinä oli lähellä aika monta keskeytystä jopa tässä Pinguliikan osakilpailussa numero 10 Ranskan maalla. Mitähän siellä oikein tapahtui? Oli hurja startti, että siivenpalat lenteli ja Hirsi Persi ainakin otti pahasti hittiä ja tippui 5 sijaa alaspäin. Ja